Tästä vuodesta 1993 alkoi poikien yhteinen taival leijonapaidassa. Siitä kasvoi tarina, jota lopulta koko Suomi seurasi. Seurasi ja halusi olla osana. Nämä kolme pelaajaa kirjoittivat nimensä koko suomalaiseen urheiluhistoriaan isoin kirjaimin. Kyllähän ei ihan sentteriä päättänyt nämä kyberimmät kysymykset. Se on aina mulle hyvin selkeä vasen laikaa tuossa, eli tupu täällä näin, tupu ja lupu. Kyllä se tainnut tulla heksin suusta jossain kohtaa siinä ensimmäisen ammattavuoden aikana. Siitä se on lähtenyt spelämään, että mistä heksi tämmöisen idean on saanut. Sitä en tiedä. Neljän turnauksessa, jos oikein muistan, tsekeissä muutama kuukausi ennen näitä Jernen kisoja, niin viimeisessä matsissa, vikassa erässä, niin Ville laitettiin meidän kanssa samaan ketjuun, ja se fiilis tai se tunne siitä kemiasta, niin se ainakin mulle jäi ihan pysymättömästi sitten mieleen. Ja sitten kun lähdettiin pelaamaan turnausta eli tuollaisen merkitys coachina, että tavallaan tuollaisen yhden kokeilun perusteella sitten kuitenkin alettiin pelaamaan tässä. Sellainen läpimurto oli sitten Lillehammerin olympialaiset, että suurelle yleisölle tuli jotain, mitä ne edes tiennyt, että Suomessa on. Se oli ensimmäinen lähtökohtaisesti ensimmäinen turnaus, mistä meiltä odotettiin jotain. Ensimmäinen oli 3-0 tappio ekassa matsissa ja homma lähtenyt liikkeelle, kun siitä ennen kaikki turnaukset oli mennyt niin kuin voitosta voittoon. Oli vaikeeta. Mentiin siitä yli, niin mä luulen, että se auttoi siihen just sitten finaalinen tässä myös. Että mä en muistanut yhtään mitään koko pelistä, voi sanoa. Yksi ainoa, mikä on niin tokalla erätauolla, että on niin ollut semmoinen niin kuin aika rauhallinen olo. Kaikki on vaan niin tiennyt ja puhunut samaa asiaa. Ei tarvitse muuttaa yhtään mitään, eikä niin kuin oltu todellakaan muuttamassa. Oikeastaan kolme ääni siitä pelistä itselle on niin viime eka maali, kolmas maali. Varsinkin se kolmas niin hetkenä, mikä tuonne sitten muutamia minuutteja ennen päätösuudeja, niin kuuden ottaa niin tavallaan syleytys, niin mä sanoin, että se homma on tässä. Mutta en mä usko, että ketään meistä osaa ajatella, että mitä se merkitsi, että tulee merkitsemään Suomella ja Suomen kansalle, ja sitten se seuraava on vastaanottu täällä Helsingissä, niin Suomessa oli päätään, niin se on aivan uskomaton. Koska sitä ei oikein käsitellä ehkä kuin ehkä sitten vuosien jälkeen. Tuo on niin kuin se taas ihan toista, minkä vastaanotto, mikä oli niin kuin kyllähän se konkretisoitu tosiaan niin tänne tulossa, että ei vitsi, että mitä niin tuli tehtyä. Mä uskon siihen, niin kuin ihan maajoukkuessa, niin kuin ne vanhemmatkin pelaajat, niin ne on semmoinen ilmapiirinen luotu siihen joukkueeseen, että siellä on oltu omina itsenämme ja me ollaan voitu olla nuoria 20-vuotiaita jätkiä siinä ja haastamassa niitä pelillisesti, mutta ihan silti omina itsenämme. Se on todella turvallisuus siihen, olla siellä. Siis sellaisen paikkaan nuorena pelaajana, mitä ei voi maailman toivoa kaikille muille, ketkä nyt on tuossa. Että se vastaanotto niin joukkojohdolla kuin sitten vanhemmalla pelaajalla kuitenkin muodosti sen turvallisen perusrumman, niin kyllä se oli niin mahtavaa. No niin kuin kotimaa, se on se juttu ja sitten tavallaan sen edustaminen on se. Se on niin sydäntä lähellä, että se on kanssa tunne, mikä on vaikea laittaa niin sanoiksi ihan. Kyllä se on merkinnyt paljon. Mä oon ylpeänä edustanut Suomea ja kantanut leijonapaitaa joku kerta, kun mä oon paidan pukenut päälle. Niin oon tuntenut, että on koko kansan tuki.
niin kyllä maajoukkueura leijonan paita meillä on merkinnyt ja merkitsee niin ihan älyttömästi. Se on ollut mun uralle sellainen tuki, mikä ympäri on ollut aina helppo rakentaa sitten sitä muuta. On tuona vaikeilla hetkellä itseluottamusta, antanut uskotaan siihen tekemiseen. Tunnepuolella se on antanut niin huikeita ensinnäkin, jos mä lähden heitä kuvailemaan, niin jotenkin tässä meidän ketjussa, niin se ketjukolmikko on enemmän kuin se tavallaan se yksi persoona sieltä, taikka yksi yksilö. Leijona pelaajan ura päättyy tällä tavalla tässä näin, niin se kyllä tuntuu tosi hyvältä mun sydämessä. Ilman himoista maajoukkuetta ja niin kuin sitä polkua, niin henkilökohtaisesti ei olisi ollut tuommoista uraa. Se ylpeyden tunne, kun on leijonapaita päällä ja huippumatsin jälkeen kunnolla maamelaulua, niin se tunne on aika vaikea kuvailla sitä, aika harvoin pystyy muualla tuntemaan. Ei se ole mihinkään kadonnut. Se, kun silloin ekan kerran pelattiin yhdessä ja ollaan tavattu ja alettu hengailla yhdessä, niin ei se ole mihinkään. Tämä niin kuin tapahtuva painonnosto, niin ei voisi olla paremman joukon kanssa niin kuin näiden kahden kanssa. No se tekee tästä vielä spesiaalimman. Tällaista ei varmaan koskaan tehty missään muualla. Ehkä suomalaista kiekkohistoriaa kun ajattelen, niin samanlaista kolmikkoa yleensä on ehkä pari valintaa, mutta sieltä kolmesta on koettu jo saavutettu näin paljon. Nyt että päästään myös jakamaan tämä kunnia ja tämä tilaisuus yhdessä ja perheiden kanssa, niin se on antanut jotenkin sellaisen lopun tälle meidän pelistorille. Kyllä on paljon ehtinyt tapahtumaan. On ollut tappioita, mutta on ollut ihan mieletön määrä upeita hetkiä. No kyllä se tunne ja tosiaan jakaa tämän kunnioituksen Ereen Sakun kanssa. Varmaan vähän samanlaista, kun se pelikin oli enemmän kuin kolme pelaajan summa, niin tämä tavallaan tunnekin tässä kohtaa. Ja se on vielä isommin siellä, niin se on ollut upea juttu. Siinä viivalla seistä ja katsoa, kun paino nousi kattoon, niin tavallaan se pitkä pätkä omaa elämää, niin saa tietyllä tavalla täydellisen lopun.